Lämpimästi tervetuloa tähän infotilaisuuteen. Mä oon Hanna-Kaisa Aalto ja työskentelen Tulevaisuuden tutkimuskeskuksessa ja tällaisessa Tulevaisuuden tutkimuksen verkostoakatemiassa, joka on suomalaisten yliopistojen 1998 perustama tulevaisuuden tutkimuksen opetukseen keskittyvä verkosto. Ja tässä on jo sitten todellakin niin kuin sieltä melkein 30 vuoden takaa, niin meillä on tuhansia, yli 10 000 opiskelijaa suorittanutkin tätä sivuainetta. Ja tämä avoimen yhteistyö meillä on runsaat 10 vuotta sitten alkanut ja on ollut myöskin erittäin hedelmällistä ja kiinnostavaa. Minulla on tässä omassa lyhyessä alustuksessani 5 kalvoa, että päästään sitten keskustelemaan ja juttelemaan, niin näytän tästä sitten vähän, mitä opintojen ihan rakenne on, millaisia sisältöjä meidän opinnot sisältää, mitä me ajatellaan tämmöisestä transformatiivisesta sosiaalisesta oppimisesta, koska se näkyy siellä sitten meidän tavassa tehdä ja rakentaa näitä sisältöjä. Sitten vähän vielä ajattelin kokemuksia ja opiskelijatarinoitakin, ja nämä on nyt sellainen sulassovussa, että saattaa tulla ei tässä järjestyksessä. Tässä on tämä 25 opintopisteen kokonaisuus. Mennään vähän vastavirtaan ja aloitetaan aina tuossa tammikuussa, toisin kuin monet sivuaineet aloittelee syksyn käynnistyessä. Tämä meidän introjakso on enemmän tulevaisuusorientaatiota, eli tämmöinen tulevaisuusajattelu ja skenaariot. Siinä on ehkä enemmän tämmöinen henkilökohtainen tulevaisuussuhde ja tulevaisuustaidot, mutta toki me perehdytään tuon jakson aikana myöskin ihan keskeisiin käsitteihin ja sitten me opetellaan skenaariotyöskentelyä, eli se pitää sen meidän peruslähtökohdan monet mahdolliset maailmat sisällään. Ja tämän tämmöisen henkilökohtaisen ja jotenkin sellaisen niin kuin ehkä sen, mikä nyt on sitä yleistä ja tuttua, monet tunnistaa trendit ja megatrendit ja heikot signaalit ja tämän tyyppiset, niin tämän ikään kuin introjakson jälkeen me lähdetään enemmän perehtymään teoriaan ja menetelmiin. Me lähdetään tieteelliseen perustaan. Meillä on aika poikkeava tietokäsitys, miten tulevaisuudesta voi tietää. Käydään vähän oppihistoriaa. Meillä on arvot, aika, kompleksisuus, vähän kaaosteoriaa, sattumaa ja näin. Ja sitten me sukelletaan vasta näiden jälkeen niin tulevaisuuden tutkimuksen menetelmiin. Meillä on tämmöinen moniäänisten menetelmien paletti, joka ehkä kuvailee tulevaisuuden tutkimusta parhaiten. Siellä on hyvin monennäköisiä menetelmiä, joita tuossa enemmänkin ehkä esitellään ja kevyesti testataan. Ja sitten kun sieltä löytyy se oma mielenkiinnon kohde, niin sitten meillä on tämmöinen soveltava jakso, jossa sukelletaan akateemisiin tutkimuksiin ja tehdään pieni kokeilu. Ja sitten meillä on vielä tämmöinen niin kuin poikkeus täällä, tämmöinen vaihtuvateemainen opintojakso. Aika poikkeavalla tavalla me kutsutaan opiskelijat mukaan meidän tieteelliseen konferenssiin joka vuosi. Ja se on täällä Turussa. Et esimerkiksi tänä vuonna se on tämmöinen hieno Sustainability, Temporalities and Futures, joka on aika voimakkaasti keskittyy kestävyysmurrokseen, yhteiskunnalliseen transformaatioon, vaihtoehtoisiin tulevaisuusmalleihin ja muihin. Mutta jos toi ei onnistu, niin ton voi aina suorittaa sitten esimerkiksi ihan esseellä tai näin. Tämä on tämmöinen pähkinänkuoresta tämä meidän sisältö, ja meille voi tulla muutamasta kohdasta sisään tekemään tätä kokonaisuutta. Et jos ihan tammikuussa ei pääse, niin voi toki tulla tuohon tieteelliseen perustaan ja ottaa vaikka tuon sitten vähän myöhemmin. Tai ollaan myös otettu tuolta syksystä sisään. Et vähän sillain niin kuin voi miettiä siellä, että jos ei nyt oma elämäntilanne tässä hetkessä niin jousta, niin ei tarvitse välttämättä odottaa kokonaista vuotta ennen kuin seuraavan kerran pystyy tulemaan mukaan. Ja tuossa on vielä pienellä tekstillä suhrutettu tuonne että kaikki meidän avoimen puolen ryhmät on virtuaalisia, eli verkkotapaamisia. Perustutkintopuolella meillä vielä opiskelijat tulee kampukselle ja siellä
tehdään näitä samoja juttuja. Eli meillä nämä on ihan normaalit maisteritason opinnot, ja siellä on ihan normaalit samat vaatimukset, mitkä on maisteritasollakin. Eli 5 opintopistettä on oikeasti ihan työläs opintojakso. Siihen täytyy tehdä jotain töitä, että jos sillä on niin kuin mitään täydennyskoulutusta, vaan ihan normaalia opiskelua. Et sen mä haluan aina sanoa, kun joillekin tulee yllätyksenä, että täällä on aika paljon harjoituksia ja tehtäviä, että meillä esimerkiksi ole yhtään kokonaista tenttiä tai näin, että me ollaan paloteltu ne tänne pitkin matkaa, ja osalle se on työläs tapa opiskella. Mutta ensimmäinen jakso on tämmöinen verkkokokoontuminen oman tuutorin johdolla. Meillä on näitä paikallisia tuutoreita, ja sieltä laaditaan tämmöinen todella laaja skenaarioraportti pienryhmissä. Ja se on hyvä huomioida tuossa aikataulullisesti, että se on intensiivinen jakso, eli toi tammi-helmikuu. Sitten meidän seuraava jakso on puhdas verkkokurssi, eli se on hyvin tämmöinen yksilöorientoitunut. Siellä on joitain keskustelutehtäviä toki tuolla verkkoalustalla, eli kaikki meidän opiskelijaryhmät tulee yhteiseen verkkoalustaan, jolloin tapaa muitakin opiskelijoita ympäri Suomea ja maailmaakin, eli tavallaan tämä ei enää sido ketään mihinkä paikkaan, että jonkun verran näin tulee jostain välillä jostain ulkomailtakin mukaan opiskelijoita, mutta tapaa muitakin siellä. Mutta siinä mennään tällaiseen viikkotahtiin, että on viikkotehtäviä, mutta ne saa tehdä omassa aikataulussaan, kun tuossa toisessa on hyvinkin tiukkaa ja tarkkaa sitten se ryhmän kanssa tekeminen. Ja syksyllä palataan taas siihen omaan paikallisryhmään ja tehdään siellä erilaisia harjoituksia yhdessä verkossa ja keskustellaan ja näin. Ja sitten taas seuraava jakso on puhtaasti verkkokurssi, eli siellä tehdään itsenäisesti ja toki ryhmässä jakaen, mutta ei enää tarvitse sit niinku ryhmän kanssa työstää ja tehdä. Tämä on ehkä tästä rakenteesta. No, me aina kysytään, että ketä teillä on opiskellut tai millaisille nämä opinnot sopis, niin mä laitoin tuossa linkkarissa muutama viikko takaisin semmoisen ihan pikaisen tiedustelun, että hei, ilmi anna itsesi, että jos saa käyttää sua tulevaisuuden tutkimuksen opiskelijareferenssinä ja nappasin sieltä nyt muutaman ihmisen kuvat LinkedInistä ja hauska niin kuvaa hyvin sitä, minkä tyyppisiä opiskelijoita meillä on. Että tässä on muoti- ja tekstiilitutkijaa, tässä on hallitustyöskentelijää, strategiakonsultti, kehityspäällikkö, palvelupäällikköä, data-analyytikkoa. Siellä on kiertotalousasiantuntija, yksi apulaisprofessori, siellä on museoammattilainen ja on siellä yksi ammattifuturistikin. Eli tyypillisesti sellaiset ihmiset, joiden työtehtäviin kuuluu uudistaminen ja kehittäminen, niin löytää mukaan näihin meidän opintoihin. Vuosien varrella on ollut hyvin monenkin näköistä. Tässä voisi olla myöskin vaikka opettajia tai pappeja, virkamiehiä, toimittajia, uranvaihtajia. Eli ei oikeastaan pysty sanoa kovinkaan tyhjentävästi, että ketkä tällaisista opinnoista innostuu tai löytää sitä tarttumapintaa. Aika moni, joka lähtee meidän opintoihin mukaan, niin lähtee alkuvaiheessa aika sillain pragmaattisesti. Että miten meidän jotenkin niin kuin liiketoiminta tai yleensä tekeminen tai ehkä johtaminen, tai että miten mä toteuttaisin sitä niin kuin lähitulevaisuudessa paremmin. Mutta aika nopeasti siihen tulee semmoinen paljon progressiivisempi näkökulma, eli semmoinen tietty perinteinen ajattelu ja ehkä perinteiset käytännöt, ne tulee aika nopeasti haastetuiksi. Ja löydetään sieltä sellaisia tiettyjä niin kuin uusia oletuksia, mille ehkä lähdetään rakentamaan sitten jotain uutta. Mutta se, että miksi mä halusin ottaa tämän kuvan tähän meidän opiskelijamarkkinoinnista, niin
niin akateemisiin opintoihin kuuluu kuitenkin niiden omien henkilökohtaisten tarpeiden lisäksi niin tämmöinen sivistyksellinen ennakointi. Eli mitä esimerkiksi ihan seuraava tavallaan aikakausi pitää sisällään, mitä kun meillä on ilmastonmuutosta ja tekoälyä ja sotia ja kaikkea tätä tämmöistä, eli miten maailma muuttuu myös pidemmällä aikajänteellä. Et ei mitään sellaista 5 ja 10 vuoden ajattelua pelkästään, vaan aika pitkällekin ja aika laajalle irti siitä omasta maailmasta ja omasta toimialasta on se kaikkein ehkä merkittävin anti, mitä yleensä sitten opiskelijapalautteessa opiskelijat haluaa kertoa. Eli nämä erilaiset tarttumapinnat, mitä opiskelijat löytää ja tunnistaa, joku tulee ihan puhtaasti teemojen perässä. Eli kiinnostaa vaikka liikenteen tulevaisuus tai avaruussodat tai maatalouden tulevaisuus. Ihan, siis ei oikeastaan, tuohon voisi listata ihan loputtomasti näitä teemoja, mitkä ihmisiä kiinnostaa ja mikä saa ehkä, ja mitä kautta löytyy se semmoinen tarttumapinta tulevaisuusajatteluun. Aika monille tämä on menetelmätiede. Eli just se semmoinen moniäänisyys ja monitieteisyys, mikä viehättää ja mikä myöskin on se ehkä se isoin anti monelle. Meillä on skenaarioita ja horisonttitarkastelua, mallinnusta, delfoita, verstaita, pelejä ja simulaatioita tai visionääristä kehittämistä tai kriittistä kerrosanalyysiä. Joku voi olla innostunut teknologiatiekartoista tai 3 horisontista tulevaisuuskolmiosta. Eihän me kaikkia menetelmiä näin lyhkäisessä ja pienessä sivuaineessa pystytä syväopettelemaan, mutta opiskelijana voi itse valita, mikä näistä teemoista ja minkä tyyppiset menetelmät itsellä kolahtaa ja mihin haluaa lähteä syventymään. Ja sama, mistä aina tulee sitä opiskelijapalautetta ja kiitosta, niin sä voit näitä harjoituksia tehdä niin kuin omista lähtökohdistasi. Eli sä voit kuljettaa täällä näissä harjoituksissa vaikka omaa työpaikkaasi tai omaa mielenkiinnon kohdetta, omaa harrastusta läpi niiden harjoitusten, jolloin ne ei jää sellaisiksi ilmaan roikkuviksi tai kuvitteellisiksi. No sitten moni lähtee toki ihan tämmöisten filosofisten ulottuvuuksien näkökulmastakin pohtimaan, että oikeasti voiko tulevaisuudesta saada tietoa, mikä ihmeen tietokäsite se on yleensäkään tällainen tulevaisuustieto, miten arvot, tulevaisuusajattelu, osallistaminen, tulevaisuuden toivo, tulevaisuususko, tällaisia teemoja ikään kuin, että on tunnistettu, että mä haluaisin jotenkin nyt näitä edesauttaa ja ehkä tulevaisuuden tutkimus voi mua siinä sit tukea. No mä otin tähän vielä, tuolla on kulmassa toi meidän akkreditointimerkki, eli jouduin tekemään tuohon kansainväliseen organisaatiolle vähän kuvailua siitä, että millä tavalla me näitä meidän juttuja tehdään, niin kyllähän parhaimmillaan tulevaisuusoppiminen, tulevaisuustaidot, monet näistä asioista, niin kyllä ne uudistaa sitä omaa maailmansuhdetta. Me tarkastellaan aika kriittisesti tätä maailmaa, missä me ollaan. Koitetaan ravistella niitä totuttuja ajatus- ja toimintamalleja. Ja se on siellä jotenkin, niin kuin, se on niin vahvasti siellä läsnä, ja taas niin kuin opiskelijapalautteista sen parhaiten huomaa, eli tulee näitä ihan sellaisia, että mä en taju, miten mä olin ennen ajatellut maailmasta niin kapeasti, tyyppisiä kommentteja. Ja tietysti sitten kautta niin täällä on myös mukana aika paljon erilaista niin kuin luovuutta ja innovatiivisuutta, kokemuksellisuutta, kokeellisuutta. Eli ollaan myös siellä luovalla puolella. Ja ei ehkä olla niin voimakkaasti siellä traditionaalisen
ennakoinnin, ennusteiden ja muiden puolella. Sekin on osa tulevaisuuden tutkimusta, tämmöinen tavallaan evidenssipohjainen ajattelu, mutta sitä tehdään niin paljon muuallakin yliopistoissa, että me ehkä painotetaan enemmän sitten asiantuntijuutta ja osallistavuutta ja luovuutta, mutta niin kuin muistutuksena, että sekin siellä on läsnä. Ja se, että meillä on myöskin sosiaalinen oppiminen hyvinkin niin kuin kantavana voimana, eli se on aina sitä osallistumista ja tietysti niin kuin kokemuksellista. Ja tiedon ja asiantuntijuuden jakaminen on aina niissä käytäntöyhteisöissä, että me tehdään tekemällä oppimista ja meillä on relevantteja teemoja ja me hyödynnetään sitä opiskelijoiden osaamista myöskin osana opintoa, että ei tule mitenkään sillä, että täältä tulee asiantuntijatieto ja sitten sovella, vaan tämä mun mielestä meidän opiskelijat on aina, kun kaikki valitsee tämän vapaaehtoisesti, niin niillä on todella kova motivaatio. Eli siksi uskaltaa luvata, että se sosiaalinen oppiminen on siellä niin kuin todella voimakkaasti läsnä. Mutta se, että meillä on kuitenkin ne ihan perusakateemiset taidot, normaali akateeminen kirjoittaminen ja tämän tyyppiset asiat, ja meillä on tämä oman oppiaineen erityispiirteet, meillä on näitä tiettyjä teemoja ja näin. Mutta tämä halusin ehkä tähän ottaa, että tämä voi olla haastavaa, jos on kovin introvertti tai näin. Mä en oikeastaan ajatellut käyttää tähän tämän enempää aikaa. Eli kun olette löytänyt tänne langoillekin, niin osaatte etsiä lisätietoa tuolta Avoimen yliopiston sivulta. Aletaan katsoa vähän noita kysymyksiä tuolla.